Ai! Mitä nää kuvaat siinä? Salakuvaaja. Haista pitää. Ai niin, pitää zoomata. Ota. No niin. Voi muistaa enää miten tää vlogaaminen toimii. Tultiin poikkein kanssa Kalle! Eukolle ja lapsille kuva. Siellä on joku oikeassa töissä. Täällä... Onko se tuo aurinko vai meriemäntä? Melkein kuin Justimuksen videot. Kaapon ensimmäinen siikareissu. Miltä tuntuu? Vituutta. Ai mä näin itteni tossa. Joo, niin kalaa oltiin tullut. Sitten Oskar. Joo. Semmonen pieni haastattelu tähän väliin, että millä todennäköisyydellä me saadaan siikaa tänne. No aika hyvin. Kalaa! Siellä on ensimmäinen siika. Pois. Mitä se ehti 10 minuuttia ollaan? Niin 10 minuuttia ollaan tässä kalassa oltu. Kyllä se jytkyttää. Siinä on siika. Komia. No niin, ja siellä on Kaapolla nyt. Kaapo ongessa siika. Entäs jos onkin merilohi? No, en minä tiedä. Totta se ne. On siellä. Kato. Kaapo ensimmäinen siika. Ai, kyllä on voittajan fiilis. Älä ala beatboxaamaan. Oota, kato kun se luikeroi. Onnistuu. No ei beat. Eikö se Kaapo olekin hienoa, että niinku tää kalastus on hieno laji? Näin no. Kyllä se vaan niin on, että kaikki nuoret ja vanhemmatkin menkää kalalle. Saa raitista ilmaa ja tulee hyvää mieli. Tämä raikasilma tekee niin ihan. Kyllä, kyllä. Kyllä se vaan on niin, että elämä aina tuntuu mukavammalle, kun lähtee kalaan. Mieli lepää ja saa raitista ilmaa. Vittu toi kamera kaatu, joku pelastaa se. Ja siellä on nuotia. On kauniisti siinä puut pinossa ja kaikki. No, just pistettiin kamera kiinni, niin Kaapo onkää nappas. Poikaseni tulee. Onko komia? On komia. Onko päivä iso? Onhan se. No. Oi. Pistä tuohon. Ai! Kyllä kalamies. Ekaa kertaa siikaongella. Puurissa, siellä oli siellä. Ihan komia. Tommonen munan mittainen. Sieltä tuli taas siika. Onkohan päivä? Siinä. No niin.
Tää itse asiassa. Ei oo. On vähän isompi. Siis tää ei varmaan oo siika tai tää on niin pieni. Onko tuo siika? Oh, saahan se siitä. On pieni. Se oli se mitä Se onko toi vielä pienempi kuin se mun? Oo. Sitä varten piti kysyäkin, että onko se siika, se on niin satanan pieni. Siikahan se siellä. Ihan hyvä. Hyvän kokoinen. Pakataan lämpöön. Ei vielä. Kyllä se tuli sieltä vielä tulla. Jimi, onko siellä mitä siellä on? Siellä on siika. No niin, ota siika pois. Ota siika pois. Kato. Hyvä kokoinen. No. Tällä heikki. Oi jumalauta! Jumalauta! 2 kilon siika! Jaa, se on nyt sitten kalareissu saanut päätöksensä. Tässä tii tavarat ja sieltä tuli kyyti. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän. Siikahan se siellä! No niin!